Herra Kaplan? Herra George O. Kaplan? Odotatko asiakkaita? Make your business mobile. The aircraft involved with Harrison Ford. Look, I'm telling you, she was on your airplane. It's homicide. Random Hearts. The hell nyt we videona ja DVD:nä. Tässä on Carlos, tulevaisuuden olympiajalkapalloilija Brasiliasta. Dieter, huomisen vapaa-uimari Saksasta. Painijalupaus Pohjanmaalta, Tuomo. Sven, Ruotsin toivo ratsastuksessa. Jumi, lentopallovirtuosi Japanista. Ja Heikki, Kärkölän lahja kiekonheitolle. Lapsissa on myös olympialaisten tulevaisuus. McDonald's tukee kansainvälistä olympialiikettä. Eikö olisi loistavaa, jos joka harjauskerran jälkeen voisit päästä lähemmäksi ammattimaista hampaiden puhdistusta? No nyt voit. Sylje. Uusi Colgate Total Professional hammasharja. Erinomaista. Nyt Markantalosta hiljainen vettä, sähköä ja luontoa säästävä AEG-astianpesukone. Niin, siitä Markantalosta kiertää sellainen huhu, että se myy kaikki AEG-kodinkoneet ihan omilla hinnoilla. Tule sinäkin tarkistamaan, että huhu on totta Markantalossa. Nyt uusi vaihtoehto tuottoa tavoittelevalle rahastosäästäjälle ja sijoittajalle. Merita Optima Plus. Kysy lisää. Merita Pankista. I know that's not much of a recommendation, but help yourself to exactly what you want. And there's no guesswork. I want one. Well, how do you know what it's going to be like if it's got to be your own? Hello, what's going on? A fight?